Moro! Mä oon Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen niin työpysäköinnin muuttamisesta verotettavaksi eduksi. Tai pikemminkin siitä hallituksen uudesta selvityksestä, jossa esitetään tätä uutta veromuotoa. Kyse on kävelyn ja pyöräilyn edistämisen mahdollisuudet ja esteet selvityksestä, joka on teetetty siis valtioneuvoston selvityksenä ja sieltä toimeksiannosta ja, ja siinä on tietenkin käyty monta erilaista asiaa sen puolesta, että miten kävelyä ja pyöräilyä edistetään. No, siitä voi olla totta kai montaakin mieltä, että tarvitseeko valtiovalla yleisesti ottaen niin edes sinällään edistää jotakin tiettyä liikennemuotoa. Ja jos ajatellaan ihan järkevästi, niin olisi kaikista parasta, että edistetään, jos niin ilmastotavoitteista puhutaan, niin edistetään semmoisia muotoja semmoisella verotuksella ja, ja ohjauskeinoilla, että ne on vähäpäästöisiä. That's it. Se, että me jotenkin lähtökohtaisesti yritetään sanoa, että no kävely ja pyöräily on parempi kuin esimerkiksi vähäpäästöisellä autolla ajaminen, niin se ei mun mielestä kuulu valtion uh, repertuariin. Mutta huu, uh, tässä selvityksessä esitetään, että et työpaikalla tapahtuva autopysäköinti muutettaisiin veronalaiseksi uh, luontaiseduksi. Ja, ja no aivan niinkö, autoilu ei tietysti maksaisi tässä maassa jo aivan tarpeeksi, mutta voidaan ajatella, että, että, että jos jonkinlainen, edes jokin, tämmöinen työnantajan, työntekijöille ostama etu voisi olla veroton. Ei se oikeastaan haittaisi yhtään mitään ja, ja se, että, että valtio ei kerää jokaisesta asiasta jokaisesta työntekijän ja työnantajan välisestä transaktiosta tai interaktiosta jonkinlaista ää, välimaksua, niin, niin ei se oikeastaan haittaisi. Mutta tota, se paljon tärkeämpi asia, ää, kuin, kuin että kuinka sinällään typerää jälleen kerran yrittää verottaa jotain uutta juttua, niin on se, että asiasta, ää, asiaa käsittelevissä uutisissa ei ollenkaan mainittu, että kuka tämän ää, idean alkuperäinen isä on. Ja kysehän on tietenkin sak ja ammattiliitoista. Aivan niin kuin silloin hallitusohjelman kirjoittamisen aikaankin, vasemmistopuolueet ää, ja no totta kai myös keskustajat ja muut, niin, kutsuivat omat ää, vaalirahoittajansa sinne kirjoittamaan hallitusohjelmaa. Ja, ja paljon semmoista ää, haitallista, mitä, mitä tuota varmaan SDP ja vasemmistoliitot ei olisi ikinä sinne hallitusohjelmaan saanut tai tajunneet edes kirjata, niin, niin on nyt sinne kirjattu näiden heidän vaalirahoittajiensa hellässä ohjauksessa. Ja tämä on aivan samanlainen keissi, tämä, tämä tuota, pysäköintipaikkojen verottaminen. SAK käskee ja vasemmistohallitus toteuttaa. Ää, ammattiliitot on tässä viime vuosina ja, ja keskusjärjestöt erityisesti niin, ää, profiloituneet tämmöiseksi uuden ja mahdoll, uuden, uusien veromuotojen mahdollisimman korkean verotuksen ää, asianajajiksi. Ja, ja mulle on ainakin aivan täysi mysteeri, että mitähän ihmettä tällainen uusi pysäköintipaikkojen, työntekijöiden pysäköintipaikkojen verottaminen niin mahdollisesti auttaa tavan duunaria. Mitä, mitä SAK tai, tai muiden järjestöjen liittojen jäsenet niin mahdollisesti hyötyvät siitä, että heitä verotetaan entistä kovemmin. Ja tämä onkin tämmöinen nykyiseen ammattiyhdistysliikkeeseen liittyvä kummallinen paradoksi, että he väittävät ajavansa työntekijöiden asiaa, mutta todellisuudessa eivät tietenkään aja, vaan kasaavat työntekijöiden elämänpolun varrelle yhä uusia ja yhä uusia esteitä, joten yli sitten työntekijä joutuu hädissään hyppii. Tämä on tietenkin yksi hyvin pieni esimerkki siitä, että miten työntekijäliitot ja ammattiyhdistysliike yrittää kampittaa duunaria. Ehkä, ehkä nyt tässä syksyn mittaan tullaan taas näkemään sitä, kuinka ammattiyhdistysliike auttaa Työntekijää määräämällä heitä esimerkiksi lakkoon. Ja, ja näistä lakoista yleisesti ottaen aiheutuu työntekijöille paljon isommat haitat, kun niillä lakoilla ää, saadaan ää, painostettua tai, tai työnantajapuolta painostettua ja neuvoteltua. Mutta ainoa varma asia, mikä on se, ää, on, että et, tota, liittojohtajat, niillä palkka juoksee ja palkka saattaa jopa nousta, mitä enemmän ihmisiä saadaan pidettyä lakkokäskyllä työttöminä. Et sillä tavalla miettisin, Kahdesti kuuluvani liittoon, jos edelleen kuulusin. En ole kyllä ikinä kuulunut. Ja ihan vaan siitä, siitä syystä, että olen kyllä nähnyt aika pitkään, että, että ei näistä liitosta, eivät he siellä ajaa työntekijöiden asiaa, vaan korkeintaan jäseniensä asiaa, ja sitäkin hemmätin huonosti. Tärkein asia, Keskusjärjestöille on pitää, pitää kaikki mahdollinen valta työmarkkinapösöjen käsissä ja, ja kaikki valta siellä kabineteissa mahdollisimman kaukana tavallisesta duunarista ja tavallisen duunarin ulottumattomista. Mutta sen pidemmittä puheitta ei mulla tällä kertaa tämä enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.